talouskeskeiseen politiikkaan, tuettiin pienviljelyä ja niin edelleen. Siinä noin 3 kuukaudessa talouspolitiikan suunta muutettiin uuteen malliin. Toinen on 1970-luvun loppupuoli, sehän vuoteen 77 eli Kalevi Sorsan toiseen hallitukseen. Siinähän olennainen käännekohta oli se tunnettu tosiasia, että Paul Paavela kutsui Raimo Sailaksen luoksensa helmikuussa 1977 ja antoi tehtäväksi annon kirjoittaa uudestaan Suomen talouspolitiikan linja mielellään yhdelle A4:lle. Ja silloin tehtiin päätös esimerkiksi tukipolitiikan muuttamisesta, ja olennainen asiahan siellä oli myös se, että kun aikaisemmin tuo valtiovarainministeriö ei tehnyt inflaatiotarkistuksia tulon verotaulukkoihin sillä seurauksella, että julkisten tulojen määrä voimakkaasti kasvoi, ihan inflaatio, kun oli korkea ja verotaulukkoihin liittyy vastaavia muutoksia, niin se rahakenttä oli suuri, niin sinne tehtiin tätä tukevaa automatiikkaa, ja se pakotettiin ikään kuin järjestelmä tasapainoon. Siinä luotiin se malli, jolla sitten elettiin 77-89. Sitten toinen on ollut 90-luvun alku, eli saatavalliset säkeet Suomen teollisilta työnantajilta, ei LTK:lta, vaan teollisilta työnantajilta, ja sitten Sailaksen listat. Ja jos nyt käydään läpi, niin kaikki käytännössä merkittävät uudistukset oli kahdessa paperissa 1990-luvun alussa, ja niitä sulatettiin seuraavat 15 vuotta. Mutta kun katsotaan näitä lähtökohtia, niin miten suomalainen yhteiskunta ja kansainvälinen järjestelmä on muutoksessa, niin minä olen hiukan hämmästyttänyt se, että tuo Kataisen hallitus itse asiassa ei hallitusohjelmassansa tuonut mitään olennaista yhteiskunnallista muutosta suomalaiseen yhteiskuntaan. Sama juttu oli muuten Ahon hallituksen ohjelmassa 1991. Sekin lähti vanhoilta pohjilta. Siinähän oletettiin vakautustarve olisi 0,3% BKT:stä. Sitten kun BKT hulahti 8% miinuksella, niin tuli ihan toisen luokan numerot. Eli se kysymys on, että onko nyt niin, että hallituksemme miettii, mitä sen pitää tehdä. Käykö niin kuin vuonna 1991, että nyt sitten pari vuotta myöhemmin mietitään ne vakauttavat ratkaisut. Olemmeko nyt jälleen sellaisessa harvinaisessa hetkessä, jonka puitteissa suomalainen yhteiskunta lähtee nopeasti uudistumaan. Ja jos näin on, niin yksi mahdollinen kandidaatti tälle asialle on miettiä suomalaista yhteiskuntaa sosiaalisesti kestävän kehityksen näkökulmasta. Sosiaalisesti kestävä kehitys on käsite, jonka sosiaali- ja terveysministeriö otti strategiansa avainkäsitteeksi. Tämä merkittävä asiakirja, jonka me kaikki varmasti olemme tutustuneet, julkaistiin viime vaalien alla, ja siinä luodaan Suomelle ministeriön näkökulma sosiaali- ja terveyspolitiikan suunnasta. Kuten Välimäki ja Klaus Halla, jotka sen valmistelusta vastasivat, hyvin tietävät, se käsite on moniselitteinen, mutta se on kuitenkin sen luonteinen käsite, että tämän päivänä kelpaa suomalaisille ikään kuin konsensuskäsitteeksi intressiryhmien näkökulmasta myös siitä, minkälaista politiikkaa Suomessa voidaan harjoittaa. Ja mä väitän nyt tämän esitelmän ikään kuin tuotospuolella, että tämä käsite voidaan määritellä samanaikaiseksi eriarvoisuuden vähentämiseksi ja koetun hyvinvoinnin eli elämään tyytyväisyyden lisäämiseksi. Eli on olemassa sosiaalinen kehitys, joka on samanaikaisesti näitä kahta, ja tämän tyyppinen politiikka on myös hyvinvointia edistävien rakenteiden mukaista. Ja mitä tässä sitten on uutta aikaisempaa näin? Yhtäältä ei yhtään mitään. Eli lähtökohtana on eriarvoisuuden vähentäminen kytkemällä julkisen vallan toimenpiteet uudelleen jakaviksi tasaamalla sosioekonomisten ryhmien välillä erilaisissa resursseissa. Eli käytännössä nostetaan pohjatasoja ylöspäin ja näin pyritään parantamaan järjestelmän hyvinvointivaikutuksia. Toisaalta siihen tulee kokonaan uusi elementti, eli koetun hyvinvoinnin, elämään tyytyväisyyden lisääminen, jonka ajatuksena on se, että meillä on yhteiskuntapolitiikassa välineitä, joilla voidaan vaikuttaa ihmisten elämään tyytyväisyyteen.
Jos teillä on se käsitys, että teidän onnellisuutenne on teidän henkilökohtainen asia, niin te olette täysin väärässä. Nimittäin empiirisesti noin kolmannes liittyy teihin itseenne, noin kolmannes liittyy siihen, miten teidän sosiaaliset suhteet on rakentuneet, ja noin kolmannes siihen, missä maassa asutte. Eli se, miten yhteiskunta on organisoinut, selittää noin kolmanneksen teidän elämän tyytyväisyydestä. Siinä on hyvin selkeät syyt, en käynyt tänään sitä lävitse, mutta se on ihan tilastollisesti mallinnettavissa. Ne liittyvät siihen, kuinka luotettava yhteiskunta on, kuinka toimiva hyvinvointivaltio on ja niin edelleen ja niin edelleen. Mutta kysymys, mikä tässä on mielenkiintoinen, on se, miten eriarvoisuuden vähentäminen voidaan kytkeä yhteen ihmisten koetun hyvinvoinnin lisäämisen kanssa. Nimittäin lähtökohtaisesti ja empiirisesti ei ole lainkaan itsestään selvää, että nämä ovat kytköksissä toisiinsa. Esimerkiksi pitkään ajateltiin niin, että tuloeroja supistamalla saadaan ihmiset onnellisemmaksi. Tosiasiallisesti, jos ihminen joutuu verokortistansa katsomaan, että tämä maksaa hänelle ja hänen tulonsa pienenevät, se ketutus, mikä tästä aiheutuu, on suurempi kuin se etuudesta saatava ilo. Ja itse asiassa, jos se näkyy ihmisten omassa verotuksessa, niin se tase on tällä suhteessa tappiollinen. Jos ihmisiä haluaa tehdä onnelliseksi tällä konstilla, niin verotuksen pitää olla niin läpinäkymätöntä, että ihmiset eivät tajua maksavansa lisää. Ja sehän on vanha viisaus Suomessa, että sosiaaliturva laajenee silloin, kun joku muu sitä maksaa. Eli silloin, kun sitten pitää valtion piikki, tai siis pitää laittaa oman tuloverotuksen piikkiin, niin silloin se kasvu sitten vähenee. Mutta mä näytän nyt kaksi välinettä, joiden kautta nämä kaksi asiaa ovat kytköksissä toistensa kanssa. Täällä takana on kaiken kaikkiaan muutama hassu 100 000 eurooppalaista näissä aineistoissa. Ne on tehty semmoisia pitkiä paneeliaineistoja ja sitten on mallinnettu. Ja sieltä on vakioitu pois kaikki muut tekijät kuin tässä nyt mainittavat. Ja täällä näin sitten näkyy se tilastollinen merkittävyys ja sitten toi niin kuin yhtymäkohta. Olennaista on se, että tässä on katsottu, miten koettu elintaso vaikuttaa ihmisten onnellisuuteen. Ja kysymys on siinä koetussa elintasossa lyhyesti sanottuna siitä, kuinka hyvin ihmisten tulot riittävät heidän menoihinsa, kuin myös sitten tiettyyn säästöön, joka leivotaan sinne malliin sisään. Mitä alhaisempi arvo täällä on, sitä onnellisempaa on kansa, ja mitä alhaisempi arvo täällä on, sitä paremmin tulot ja menot riittävät toisiinsa. Ja havaitaan, mikä itse asiassa havaitaan monissa muissakin asioissa, on se, että ihmisten hyvinvoinnin kannalta ei ole merkityksellistä se, kuinka paljon sinä tienaat, vaan se, miten sinun tulot ja menot ovat tasapainossa toistensa kanssa. Ja tämä toistuu yhä uudestansa, jolloin yhteiskuntapoliittinen johtopäätös on se, että meidän pitäisi itse asiassa, sen sijaan, että me nostamme työmarkkinatukea, niin meidän pitäisi seurata sitä työmarkkinatukeen ja kulutuksen välistä yhteyttä. Samalla tavalla lapsilisiä korottamisen sijasta, minut heidän kukataan kohteesta pois. Kuinka minuutti sinä annat vielä? Viisi minuuttia. Sillä on oma merkityksensä tässä asiassa. Toinen asia, mikä tästä seuraavasta tulee esiin, ja tässä nyt asteikko on niin, että tämä, mitä korkeammalla ollaan, sitä parempi tilanne on. Havaitaan, että kun ihmisiltä kysytään, mihinkä kohtaan yhteiskunnassa sijoitut, ihmisillä on, tässä on 10-luokkainen asteikko, ihmisillä on tapana narrata tai ajatella itsensä keskiarvon yläpuolelle silloin, kun yhteiskunta on tasa-arvoinen. Eli se on vähän niin kuin yliopisto, jossa kaikki on keskimääräistä parempia professoreita. Tai sitten ihmiset ovat keskimääräistä pidempiä. Mitä tasa-arvoisempi yhteiskunta on, sitä useampi ihminen ajattelee, että hän on keskimääräistä paremmassa asemassa. Ja tässä esimerkiksi kaikkein eniten itseänsä huijaavat alankomaalaiset, joiden mielestä hyvin suuri osa heistä on yli keskiarvon. Kun taas toisessa ääripäässä suuri osa bulgarialaista pitää itseänsä keskiarvon alapuolella olevana henkilönä. Ja havaitaan, että yhteys on lineaarinen ja selkeä, mikä tarkoittaa sitä, että tasa-arvoista yhteiskuntaa ylläpitämällä ihmiset tuntevat itsensä olevan keskimääräistä paremmassa asemassa, ja mikään muu tekijä ei boostaa ihmisten
hyvän olon tunnetta niin paljon kuin se, että on hiukan paremmassa asemassa kuin naapuri. Eli ihminen on vertaileva elukka, ja tämän tyyppinen vertailu, joka perustuu siihen fiktioon, että me elämme tasa-arvoisessa yhteiskunnassa, lisää ihmisten hyvinvointia olennaisella tavalla. Ja tämän tyyppisiä mekanismeja voidaan löytää yhä uudestaan, ja niitä voidaan myös mallintaa, niitä voidaan selittää erilaisilla tekijöillä. Tässä nyt on lista, se kaikki tämä esitys tulee jonnekin hyvään paikkaan, että näette, miten se toimii. Mutta yhteenvedonomaisesti voidaan todeta seuraavaa. Suomalainen järjestelmä on kaiken kaikkiaan sosiaalisesti kestävän kehityksen politiikalle hyvä lähtökohta. Jos pitäisi maailmasta nyt yksi järjestelmä ottaa, niin se todennäköisesti olisi joko Norja, mutta meillä ei ole siihen varaa, ehkä Ruotsin tietyin ehdoin. Ja jos niistä, joita meillä on varaa, pitäisi valita, siis samalla menotasolla olevista maista, niin lukunottaa terveydenhuoltojärjestelmä, joka on holtittomassa tilassa, niin meillä Suomi on kohtuullisen hyvä. Mutta jos lähdetään siitä, että me haluaisimme tietää, onko Suomi menestystarina vai eriarvoistumisen koekenttä, niin tällä hetkellä emme tiedä. Akatemia antoi minulle rahaa tähän asian selvittämiseen, niin 3 vuoden päästä tiedetään. Mutta joka tapauksessa lähtökohtaisesti voidaan tänä päivänä valita se indikaattori, joka sen määrää. Tai siis kumpi todellisuus nyt passaa, niin se voidaan valita. Aina löytyy lukuja sitä tukemaan. Mutta jos me lähdetään siitä, että haetaan joku mittari, joka yhdistäisi sekä näitä eriarvoisuus- ja keskiarvolukuja, niin se voisi olla eriarvoisuuden vähentämisen ja koetun hyvinvoinnin tai elämään tyytyväisyyden yhteensovittava sosiaalisen kehityksen mittari. Ja se on mahdollista myös operationalisoida. Mutta jos me lähdemme tälle tielle, meidän on yhtä olennaisesti pidettävä huolta siitä, että meillä on tosiasiallinen tieto siitä, mitkä rakenteet ihmisten elämässä ihan oikeasti parantavat heidän hyvinvointiansa, vai, ja mitkä ovat sellaisia, että virkamiehet kutsuvat niitä hyvinvointia edistäviksi rakenteiksi. Ja se on selvää, että projekteilla siihen ei päästä, vaan esimerkiksi kysymys, miten päivähoitojärjestelmä vaikuttaa ihmisten ajankäytön tasapainoon, miten siitä seuraa perheiden hyvinvointiin, on olennaisesti tärkeämpi asia kuin se, kuinka monta yksittäistä kehittämishanketta aihepiirin ympärillä on. Kiitos.